No moi, täällä Anna, sun äänikoutsi, artisti ja musaope. Ja mä tahan vaan kiittää tosi paljon siitä interaktiivisuudesta, jota Nightwish-reaktio sai. Siellä tuli tosi paljon äärettömän kivoja ehdotuksia, jotka on tuolla mun listalla korvan takana. Esimerkiksi Nightwishin Tampereen keikkaa ja muuta. Mutta siellä myöskin vilahteli tällainen bändi kuin Ginger, eli englantilaisittain Ginger, ja heidän kappaleensa Pisces. Ja mikä herätti mun mielenkiinnon tässä oli se, että te vannotitte, että älä googleta, älä kuuntele, älä ota biisistä mitään selvää, joten totta kai siihen pitää tehdä reaktio heti seuraavaksi. Ihana tahtilaji. Tässä vuorotellaan YKK-ne, YKK, YKK-ne. Ei mikään helppo nakki laulajalle. Ihana. Kuulitko ton? Kivaa eläytymistä. Semmonen vähän niinku pieni jodlausefekti. Kuunnellaan vielä kerran, mennään sit eteenpäin. Okei. Taas vähän semmonen yllättävä aloitus. Ootin vähän jotain raskaampaa. Puheomaisessa soundissa mennään. Tatjana, kun hänen nimensä oli alarekisterissä selkeästi. Jonkin verran happea vuotaa viettelevän kuuloisesti. Hänen äänessään kuitenkin kuuluu mahdollisuuksia mennä vähän laajemmallekin. Musta tuntuu, että tämän biisin anti ei ole vielä tässä. Mä tykkään tosta slidista tossa. Taas kivasti värittää lyriikkaa. Mitä vattua? Guys, what have you done to me? Mitä täällä tapahtuu? Miten kaksi noin erilaista ääntä voi tulla yhdestä pienestä ihmisestä? Nyt pitää vähän kerätä itseäni. Minä en ollut yhtään varautunut tähän. Apua!
Okei, nyt pitää pikkusen ehkä ottaa tuota uudestaan, että mä pystyn kuuntelemaan tota silleen analyyttisemmin, koska tämä ensimmäinen oli nyt vaan lähinnä sokerausefektiä tässä. Palataan takaisin analyyttisempaan maailmaan. Okei. Uudestaan. Okei. No siis, tällainen growling, myönnän, ei ole mun erikoisalaa missään nimessä. Mutta jos hänen tyylistään pitää jotain sanoa, niin se näyttää todella rennon tuetulta. Mitä mä yritän etsiä coachina on, että jos siellä näkyisi minkäänlaista jännitettä kehossa, jos sulla kiristää kurkku, niin sillä yleensä näkyy jotain jännitettä, suonta tai jotain muuta ylimääräistä täällä. Sulla saattaisi nousta hartiat, mutta hänellä ne on todella rennon tuetusti alhaalla. Huomioin myös Tatjanan lauluilme. Puhuttiin tästä, tai mä puhuin tästä silloin siinä Sound of Silencein reaktiossa. Eli ilme auttaa oikeasti tuomaan sitä raspia eteenpäin. Ja okei, Tatjanan pallea on tässä myös todella kovassa työssä. Hänellä on pakko olla aivan olympiaurheilijatason fitnesspalleja, että hän pystyy tähän. Todella vaikuttavaa. Joo, nyt ollaan takas tämmöisessä popimmassa soundissa ja stamina näyttää pysyvän, mitä taas äänikoutsi etsii, on väsymisen merkkejä, jos vaikka hän tuottaisi tuon raspin ja growlin huonolla tekniikalla. Se näkyisi vaikka käheytenä tai äänen kiksahtamisena. Pitää ihan keskittyä tuottamaan tuo soundi. Kiksahtamisena semmoisella tahattomana jodlauksena. Mutta Tatjanan ääni on hyvin kiinteä, takas hyvin semmoisessa poppimaisessa asemassa. Eli sillä on tvengiä, kun hän laulaa. Se ei ole tällaista se laulutyyli, vaan no promises, nie. Etsitään nenäresonanssia enemmän sinne mukaan, että saadaan sitä nasaaliutta, eli tvangia sinne mukaan. Tämä tvangi auttaa laulajaa saamaan sellaisen metallisemman ja lävistämämmän soundin.
Kato nyt, miten se Pösen growling-ilme on tommonen pikku nyrpistys, mut silti sieltä tulee noin järkyttävän pädäri ääni. Vähänkö hieno siirtymä tommosesta tosi kovasta growlista. Okei, bear in mind, mä en tosiaan osaa tätä. Ainoastaan mitä mä teen, niin on feikkaan growlia. Eli kun mä teen näin, niin siinä ei ole itse asiassa soundia ollenkaan mukana. Siinä on vaan värinää ja ilmaa. Eli tää ei ole ollenkaan niin kuin sama asia, mitä Tatjana tässä tekee. Mutta siis tuossa oli ihan älyttömän sulava siirtymä growlingista belttiin ja popimpaan soundiin, sellaiseen pop-rock soundiin. Tulisiko se tosta? Hienoa. Siellä on sitä sekoitepelttiä ja belt on käsitteenä siis se, että sä kuvittelet, että sä huudahdat jollekin vaikka kadun toiselle puolelle ei, oi, ei! Tai sitten lyöt varpaasi johonkin ai! Sieltä tulee beltti. Ja se on perusperiaate on, että se lähtee rintarekkarista. Mutta pelttiä pystyy kuromaan ylöspäin ja ylöspäin, ottamalla siihen vähän tätä pääääntä mukaan. Ja tossa Tatjana käyttää sitä mun mielestä tosi hienosti viimeisessä ylimmäisessä nootissa. Oh, that's so nice. Don't suffocate in painful tortures, long-cutting tables of callous men. Wandering on a phantom butchers. Emeralds are whipped away. Emeralds are whipped away. Emeralds are whipped away. Emeralds are whipped away. Se oli kyytiä. Tuo growlin intensiteetti kasvoi mun mielestä tosi hienosti loppua kohden. Se ei ollut vaan täällä alhaalla koko ajan, vaan hän lisäsi siihen intensiteettiä nostamalla sitä säveltä, millä hän lauloi taas. Minä en uskalla edes yrittää koska sen tuottaminen on todella vaikea. Tän naisen stamina on huima, sillä juurikaan väsymystä ei ole havaittavissa laulun loppua kohti. Nuo yläbeltit, eli ne korkeat pop-rockimaiset sävelet siellä, oli just niin kiinteitä kuin ne voi tuolla rekkarissa olla. Ei vuotoa, semmoista turhaa hapen käyttöä, mikä olisi mulle vinkki väsymyksestä. Ja mä oon ymmärtänyt, että etenkin ylempää tuotettu growli vaatii laulajalta siis tosi paljon ja se verottaa. Eli hänen tekniikkansa on varmasti todella huimalla tasolla. Pakko myös mainita bändi, joka on siis todella tiukka ja tarkka. Ja miten hyväksi he varmaan tekevät laulajan olon tässä, koska kun laulaja luottaa bändiin, niin on paljon helpompi ja rennompi tuottaa noin vaativaa settiä. Tatjana laulutyylistä voisin vielä sanoa sen verran, että en ainakaan lähtisi itse opiskelemaan niin kuin yksin tätä. Tähän tekniikkaan olisi parasta tutustua coachin kanssa, joka oikeasti tietää, mitä opettaa ja on syventynyt juuri tähän tyyliin, koska silloin sun stamina pääsee kehittymään rauhassa ja sit sulle ei synny varomattomuudesta johtuvia ja osaamattomuudesta johtuvia vaurioita äänihuuliin. Äänihuuliin voi esimerkiksi tulla arpia, jotka normaalisti äänihuuli menee näin,
niin sinne saattaa tulla arpia ja epämuodostumia, mikä tarkoittaa sitä, että sinne tulee vaikka vuotoa. Mitä muuta? Täällä oli alussa mun mielestä Tatjanalla todella hienoa suunkäyttöä. Mine, se oli mine. Ja tätä mä käyn oppilaiden kanssa paljon. Kun sä avaat sen suun, mä sanon, että laita huulia vähän tötterölle. Se rentouttaa sun leukaa sopivasti, kun laulat, ja kivasti myös muuta laulukalustoa. Ja sitten etenkin graulissa, ethän sä voi niinku olla täällä näin, koska ei se lähe. Silloin sä jumitat kaiken tonne kurkkuun, vaan sun pitää tuonne eteen. Hän myös toi koko asennon eteenpäin. Se voi vaikuttaa hyökkäävältä, mutta se on myös laulullisesti tosi tärkeetä. Kaikki on tässä eessä. Ja mikä artikulaatio, siis aivan huikea artikulaatio, että growlista saa noin hyvin selvää. Hei, tää oli hyvä. Nyt alkaa taas olla pussi tyhjä, mutta mä haluan kiittää kaikkia, ketkä suositteli tätä ja antoi mulle itkunaurut tälle päivälle. Mitä sä olit mieltä tästä reaktiosta ja mihin sä haluaisit, että mä reagoin ensi kerralla? Chattaillaan tuolla alhaalla ja mietitään, mitä tehdään tulevissa jaksoissa. Moi moi!